Mistä täältä pääsee? Metsä! Suojaa! Elkku! Kiertäkää tonne! Vasemmalle liikkuu. Sinne tonne noin pitää päästä. No niin, mä lähden perässä. Sinne vaan, siellä on se vanha respani. Tossa mutta mennään tuon siitä vaan se. Joo, kohta on myöhäistä. Se näyttäisi olevan tyhjennetty. Niin respa on tuo päällä. Ja me päästään tästä vasemmalta, niin etenee rivissä. Se on sun selän takana. No niin, sit mennään. Noin, 2 minuuttia. Kädet ylös, jos on tippunut. Veikka! Sisään! Peli ohi! Arvokaa noita puskia ja taloa. Ai sattuu, vasemmista! Halli yli! Eteenpäin! Vallin yli! Yläikkuna! Tuonne puskiin pitää päästä ja sitten mennään talolle. Kuulaa tulee. Tuohon pääsis tuon puskiin yli. Mennäänkö? Me vaan aika näemme tuohon. On vähän kuuloikkuna. Me vaan. Hyvin jaksa. Oikea puoli, oikea ikkuna. Suojaa. Tässä omia! Rajatte! Suojatko? Vasen puoli. Hop! Lääkintä! 4 minuuttia reppaan! 1, 2, 2. Oliko sulla joku granaatti vai? Ei. Oli viimein.
Ah, se on jää seinän toisella puolella. Heitä siihen. Toisen puolella vaan. Ei se saa siihen vaan. Kratte! Toinen pois, toinen pois. Osaako toinen pois? Joo. Kannattaa tätä lippua myös. Eikä pysty. Kun ei riitä tähänkään vittu kädet. Missä ne liput on? Ei tää on lippuja. Mä irrotan tän tästä. Älä sitä irrota. Mä irrotan tästä, kun ei oo mitään muuta lippua. Missä on sun jalkojen? Tuossa on toi seinä. Eteenpäin vaan. Näetkö mistä? Tässä suoraan eteenpäin tuosta tien tällä puolella. Joo. Se oli lähellä. Nostaa lippua, nostaa lippua. Ampukaa nyt teidän lippuja. Siellä on ilmaisia. Ei me... Ilmaisia nyt teidän lipulla. Tippuko se? Ei tippunut lipulla. Mä en näe sitä nostajaa. Juoksi. Keskitalo. Joo, mikä koppi on. Näen sen niinku auringon läpi. Siitä voi mennä läpi. Keskikoppi, se on kaksi sitten. Tulee kylkeen. Piikkaa tossa koko ajan. Täs pystyy sampuun se. Jos ne piikkaa, ne... Täs suoraan eteenpäin. Sai. Siellä on enää yksi keskellä, niin me päästään ehkä eteenpäin. Mennään. Onks teillä naattia? Mulla on niitä naattia. Elkun perässä! Keltaiselle. Porukaa sieltä tuolta, että sinne pystyy ampumaan. Yläkerta tyhjä. Nyt on säässä, saadaan lippu. Kuitti juoksen, otetaan lippu äkkiä ennen kuin vaihtuu respa. Hop! Respa, respa! Respaan, respaan. Tätä sitten siitä vaan. Joku uudespaan sitten ruppoja. Vaks tulee täältä. Ei viime mennä. Kahdella kädellä. Anna toinen käsi. Molemmat kädet. Ne respaa kohta. Yläkerta haltuu. Yläkerta on muista. Käy nyt katsomaan. Aika katsomaan.
Hyvin menee, hyvin menee. Veli ohi! Jäikö se keltainen lippu tonne toiseen? Kyllä mä uskon.